No niin, jatketaan tätä kauhean veteranien perintalon esittelyä. Eli tässä on tällainen Inkerin pirtti, joka on ollut täällä kauhean patteristolla tällainen kanttiinipaikka. Eli täällä on lotappi tänne tuolla rintamalla. Ja siellä on tarjottu vähän kaiken näköistä virvoketta, korviketta ja muuta tällaista. Eli... Joo, eli tässä näkyy nyt sitten tuota pari, pari sotilasta. Niin kahvipöydän ääressä ja virvokkeita nauttimassa. Ja on vähän juttuakin, tuossa tuollainen laihialaslikkajuttu, juttu, eli kaikenmoista viihdettä vähän pitää olla. Tässä on tällainen kunjataulu, eli puolesta synnyinmaan tuossa seinällä, ja jossain on kaatuneiden nimiä, ja tuo taulu on tehty rintamalla ja tuotu rintamalta se sitten, kun sota on päättynyt takaisin. Ja se on tehnyt tuo Vääpeli Nurmiranta, joka on täällä nimi alimmaisena. Eli itsekin joutunut antaa nimensä tauluun sitten jossain vaiheessa. Ja taulu on säilynyt tosiaan sotien jälkeen jossain tallessa ja aikoinaan päätynyt tänne perinnetalolle sitten meidän ihasteltavaksi, minkälaisia kätten töitä siellä on tehty puhdetöinä tällainenkin. Joo, eli tässä on tällainen lottakanttiini tai lottakahvila ja tällaisia kahviloita kanttiin ja oli oikeastaan varmasti joka pitäjässä Suomen maassa. Eli Lota piti tällaista pienimuotoista kahvilatoimintaa, mistä sai jostain tosiaan kaiken näköistä tarvetta. Eli tämä on varmaan kahvit, tupakat ja muut ja onko ollut muita virvokkeita ja makeisia tai mitä hän lienee nyt ollut, mutta näin oli Lottien sitten tällaisia. Näitä löytyy Pääsääntöisesti ne oli kirkonkylissä ne paikat, missä ne oli lotat hoiti ja tämä on lottia tosiaan ja tuo näkyy, että siellä on pikkulottakin apulaisena, että oli, oli, hommissa mukana. Joo, eli tässä oli se tällainen lottakahvilan kalustua, eli tämä on tosiaan lottamerkit tai lottasväärmerkit ja sitten näitä kuppia oli tällä nimikoituna, eli tässäkin lukee Kauhajoki, eli näitä oli, kaikilla pitäjillä oli omat merkkinsä sitten, eli minkä pitäjä tiesi sitten mistä päin on. Ja nämä rupia on aika harvinaisia, eli näitä on varmasti sitten sotien jälkeen, kun Lottajärjestökin joutui lakkauttamaan, niin on hävitetty, että meillä on ollut vähän tuuria tässä perinnetalousuhteen, että tällaiset kalusteet on säilynyt. Joo, eli vähän nosta Lotista tästä kertomusta. Eli lottajärjestö on perustettu vuonna 2020 ja oli tosiaan 44 vuoden loppuun toiminnassa. Ja on ollut kaikkiaan noin 230 000 henkilöä hommissa ja tuota, rintamatehtävissä on ollut noin talvi jatkosodan aikana 13 000 lottaa ja niin sanotusti kotirintamalottia on joku 50 000 ollut, ollut tuota, hommia tehnyt, kaiken, kaiken näköistä ollut apuna, eli lääkintä ja muita ilmavalvontoja ja muuntisjuttuja Se täällä kotirintamankin puolella ja sitten tuolla rintamapuolella oli omat, omia lottia, jotka oli viestilottia ja muuntislottia sielläkin ja kaikenmoissa kanttiinissa ja, ja tuota, Joo, eli siinä on muuntuslottatöissään, töissään, eli hän on soppa, soppakannu siinä ja siinä on sotilas odottamassa pakin kanssa että saisi jotakin täydennystä sinne. Ja sitten on tässä toinen lotta töissään, eli on viestilotta ja keskuksen hoitajana. Tuossa on sellainen kymmenen, tilaajan keskus, mikä on ollut tuota lota hoidettavana. Ja tällaisia tehtäviä on naiset hoitanut, lotat näitä viestihommia pääsääntöisesti. Toki on ollut miehiäkin varmasti näissä tehtävissä, mutta naisia hyödynnetty missä on voitu hyödyntää. Ja sitten tässä on pienen kurjallisuus, on tällainen <coughs> säkki. Eli tämä on tällainen Saksan kotkalla merkitty. Eli tässä on käynyt aikoinaan sodan aikana sellainen haveritos kaskisten edustalla. Ja siinä on ollut laiva Karille, saksalaisten laiva, joka on ollut viljaa tuonut. Ja tavarat on pudonnut mereen ja siitä on sitten kalastajat jossain vaiheessa sitten haverin jälkeen löytänyt, löytänyt tällaisia säkkiä, missä on ollut tavaraa ja sieltä on evakuoitu säkkiä. Tällainenkin on kulkenut tänne vaihtokauppojen kautta tänne perinnetalolle kansan ihmeteltäväksi. Joo, eli tämä on tällainen kotirintamahuone, eli tämä vähän kuvaa senlaista tavaraa ja tarviketta, mitä on Kotirintamalla ollut eli kotitalouksissa käytössä sodan aikana eli silloin pitänyt olla kunnossa eli on tehty kaiken näköisiä juttuja korvikkeina kun ei osannut ostaa mitään oikeastaan valmista kenkiä on tietysti ollut ja kaikkia muutakin kaupassa mutta ne on ollut, kengät on ollut niin sanottuja puukenkiä eli puusta, puusta tehtyjä ja paperista, paperista vuorautuu ja kaiken näköiset jutut ja vaatteita samoin ollut tehty paperista. Eli... Eli tässä nyt Lonnaslalle-osastolla, missä näkyy vähän eri, erilaisia asepukuja. Eli tässä on suomalaista, venäläistä ja saksalaista asepukuja ja to toki noita lottien pukuja sitten myöskin. Mutta aihe liittyy tähän SS-sotilaaseen, eli suomalaiseen vapaaehtoiseen SS-mieheen. Eli Suomesta oli Saksassa tosiaan sodan aikana koulutuksessa ja rintamalla, rintamalla miehiä. Eli keväällä 1941 värvättiin vapaaehtoisia Saksaan lähtiöitä ja valittiin tulen 1200 henkilöä sinne valtiovallan suostumuksella. Eli kesäkuun alussa 1941 lähdettiin Saksaan ja osa lähti koulutukseen siitä porukasta, eli noin 800 meni koulutukseen ja 400 viestä joutui rintamalle saksalaisten kanssa, eli Viking Divisioonaan sijoitettuna, koska sinne joutui sellaista, jolla oli sotakokemusta, eli talvisota taustana miehiä, niin katsottiin, että ne osaa sotia jo. Ja suomalaiset tosiaan sitten loput, loput oli koulutuksessa ja kun heidän koulutus loppuu, loppuu sitten tosiaan 41 Joulukuun alussa, eli heidät siirrettiin rintamalle, eli siinä vaiheessa suomalaiset yhdistettiin pataljoonaksi, sitten, eli tällainen Nuuslan rykmenttiin, eli siinä oli suomalaiset samassa porukassa. Hetäota taisteli, taisteli tosiaan tuonne Venäjän rintamalla ja ihan tuonne Kroosnin portilla asti on suomalaisten reitti kulkenut ja ollut aika raskas reitti eli sinne on porukkaa menehtynyt, eli noin 270 on kaatunut kautta kadonneita ja noin vajaa 700 on haavoittunut siitä porukasta. Ja sitten vielä 42 vuonna kesällä niin täydennettiin porukkaa, eli 200 miestä lähdettiin täydennykseksi, kun porukat oli, meni vähiksi, niin saatiin sillä lailla vähän täydennystä ja tosiaan pesti loppuu sitten kesäkuussa 1943 jolloin tultiin Suomeen takaisin ja sitten sen jälkeen oli joku lomanpätkät ja sitten suomalaiset miehet riisuu saksalaiset asepuvut pois päältä ja oli Suomen, suomalaiset asepuvut päälle ja sijoitettiin suomalaisiin joukkosastoihin ja porukkoihin. Eli, eli porukka hajotettiin sitten ympäri rintamausia ja erilaisiin tehtäviin. Ja sitten tähän, on tällainen kauhojoki kytkös tähän saman asiaan. Eli täältä on aikoinaan tosiaan lähtenyt kuusi kappaletta joukkoihin mukaan. Ja kolme on heistä kaatunut tuolla reissulla, eli Arolle tuonne matkan varrelle. Ja kolme miestä on tosiaan tullut takaisin siitä reissusta. No niin, joo, täällä kauhealla on ollut tosiaan sotasairaala 12, eli tämä on sairaala toiminut 41 vuoden kesäkuusta ja ollut seuraavan vuoden, 42 vuoden huhtikuuhun asti noin toiminnassa ja sitten taas 44 vuoden keväällä huhti-toukokuulla aloittanut uudelleen toimintansa ja ollut sitten marraskuuhun 44 sotasaira tosiaan käytössä. Ja tämä on ollut, saira sairaalan paikkoja on eri, eri kouluilla ja tietenkin kun tässä sairaalassa itsestään ja Tosiaan täällä on ollut Lottia kanssa ja sairaanhoitaja, mutta paljon on Lottia töissä eli tähän Lottaiheeseen liittyen, niin Lotilla on ollut erinäisiä tehtäviä täällä kauheillakin, että use, useille kymmenille. Joo, eli täältä sitten löytyy näistä vitriineistä näitä erilaisia työkaluja, mitä on lääkärit ja hoitajat käyttänyt ja kaiken näköisiä apuvälineitä, eli on tosiaan proteesia ja kaiken näköistä tällaista, koska on haavoituttu ja tosiaan on menetetty raajoja ja on tietysti mennyt käsiäkin, mutta jala, jalka, jalkajuttuja on paljon miinoihin ja tällaisiin mennyt. Eli tällaisia aika alakaillisia vehkeitä, mutta tarpeellisia varmasti on ollut, että millä, millä on päästy sitten taas elämässä alakuun, niin tällaisia juttuja on, on sitten ollut potilaille antaa ja käyttää. Eli nyt ollaan tällä rauhanturvaajien osastolla, eli ennen puhuttiin pelkästään YK-rauhanturvaajista, tänä, tänä, päivänä puhutaan kriisinhallintajutuista, eli, tuota niin, sillä nimikkeellä mennään, eli rauhanturvatehtävät on siirtynyt paljoltakin NATO-johtoiseksi, eli, ennen oli vallan oikeastaan YK-johtoisvetoisia juttuja, ja Suomalaiset on kunnostautunut niistä tehtävissä, on ollut vuosikymmeniä mukana, eli 56 vuodesta lähtien on ollut suomalaisia hommissa mukana ja tosiaan on ollut paljonkin kerralla ulkona niin sanotusti porukkaa. Tänä päivänä on tietysti määrä pienentynyt, eli ehkä Libanonista ja Afganistista löytyy tällä hetkellä suurimmat joukkomäärät, mitä suomalaisia on. ja tässä on tosiaan meidän osastolla Tätä tavaraa on jonkun verran kerääntynyt ja tässä on vartiomies tällaisessa askeettisessa vartiokopissa. Eli tämä on ollut hyvin tällaisia al alkuvaiheessa, kun on operaatioon menty, niin siellä ei ole paljon ollut muuta kuin vähän, vähän tuota jonkinlainen, sanotaan, suojaa, ei taidon välttämättä olla kyllä sateen suojaa, mutta paljon on seisottu jossain hiekkasäkkien takanakin. Eli tänä päivänä on pikkusen ehkä parempia juttuja ja varusteita, varusteita sitten miehillä ja ka kaikennäköiset asiat parem paremmin, mitä on ollut alkuaikoina ja vuosikymmenten aikana. Tämä on sitten seinillä tällaisia julisteita, eli ennen aikana on pitänyt tosiaan olla tällaisia julisteita, koska ei ole ollut nettiä käytössä eikä kännykkää, milloin olisi vähän saanut viestiteltyä tietoja. Eli tämä on tällaisia näköisiä juttuja, mitä on siihen aikaan ennen maailmassa ollut. Eli sotien aikana on kuulutusta moottoriajoneuvosta, hevosista ja muista. Eli tällaisia on ollut jossain kauppojen, postien ja muiden seinustolla, ja mitä nyt on ikänä keksitty, niin on, on sitten ihmiset on lukenut siitä tärkeimmät tiedot. Ja tietenkin sanomalehdissä on ollut osa, osaa tiedoista, mutta tällaisia. Ja sitten tämä on toisella seinällä on vähän tällaista salattavaa asiaa, eli on oltu vähän, kun sota-aika sota on ollut, niin on ollut vähän tarkempaa sitten, että kaikista asioista ei kannattaisi puhua. Ja pitää, niin kuin se tieto itsellänsä eikä, eikä mölistä. Eli ehkä joltain osilta voisi tänäkin päivänä pitää paikkaan se sama asia, että ei kaikkia tätä julistaa.